Ne oli siinä mitä tuli. Plus sitten vielä pörähti se semmonen kahvi mitä itekin tässä nyt juodaan. Juodaan tällä hetkellä, juodaan kahvia, juodaan presidenttikahvia. Vielä presidenttikahviakin. Kyllä nyt on luin luksusta kun juodaan justiin. Justin juon presidenttikahvia. Moi kahti paketti kahvia. Tässä juodaan presidenttikahvia. Sen maasta kyllä huomaa että on laatu. Sen maasta huomaa että on laatu kahvi. Ei ole mikään kahvi tai extra kahvi. Mikä on täyttä kuraa, mikä ei voi kuitenkaan kaakaon kanssa juoda. Tai mitä juoda hampaan ilmeessä, kun se on niin kauheeta kuraa se extra kahvi. Mä muistan sen kerran kun mä keitin kahvia. Silloin kun mä siellä sinne kierrätyksessä olin. Siellä oli se kahvi tarjolla asiakkaille, jotka tulee niin saa kahvia. Niin mä keitin kahvit. Ja joku siinä vähän vanhempi naishenkilö sanoi, että miksi on niin makusta kahvia. Niin mä tarkistin heti, että mikäs kahvi. Mä laitoin extra kahvia. Ihmettelin, että miksi on niin omituisen makusta. Se olikin extra kahvia. Yleensä kukaan, aina kun on keittänyt kahvit, niin kukaan ei oo kuppisylken. Mut kaikki on sanonut, ollut vaan tyytyväisiä, että on hyvät kehka, että on keitetty hyvät kahvit. Kun mä oon keittänyt kahvit, niin hyvät kahvit, että on kiitetty. Kyllä mun ei näin, mut sitten kun on kahvissa makua, niin sit on huono. Ja mä tarkistin joo, extra, se on sellainen kahvi, että sitä ei pitäis juoda ollenkaan. Tai se on sellainen hätäkahvi, jos kahvit loppuu, niin sit sitä juodaan sitten hätävarassa. Mut kyllä se presidentti on vaan ykkönen, presidentti kahvi ykkönen. Brasilia kahvi kakkonen, Julan mokka tai Paulikki on kolmonen. Sitten sieltä tulee nää muut kahvit. Mut sitten niinku tulee sitten niinku kahveissa. Se menee järjestyksessä, se sitten alaspäin. Ja sitten ihan viimeisenä on ne K-kauppa kahko, venu kahvi ja extra kahvi. Kyllä se K-kahvi on aika hyvä se K-kauppa kahvi. Komenu kahvi on jonkunlainen luotava kova kahvi. Mutta sitten extra niin voi morjen. Se oikein haisee kun sen keittää ja alkaa haisee, mikä täällä haisee. Keitin kahvia ja oikein kunnolla haisee. Mut kun keittää presidentin kahvia, niin ei kyllä haise mikään. Sit kun maistaa, niin oi ensin, kun ottaa ensin purasun kun keittää aamulla kahvit ja ottaa ensin purasun kahvista, niin kyllä tietää, että on laatu kahvia. Ai, kyllä on laatu kahvia ja pehmeä maku. Ei mitään maku, haittoja ihan pehmeä maku. Ai että pehmeä maku. Mut joo, ei siitä sen enempää. Näin se menee, mutta joo, semmoista.